来我们。Neljä tuntia unta ja arka alkoi paistaa ja enää sattuta. Minä ei saa unta, mutta ei kasina. Käykö tää valaita? No täällä löytyy kyllä kaikki, mikä saattaa tappaa. Herra Jumala, ei ne mitään paskaa puhunut. Ihan jäätäviä vaahtopäitä, mitä vitsiä! Toi vesi, toi meri, niin toi lähimpänä kuolema, mitä pystyis veteen mennessä niinku saman tien olla. En menis mistään hinnasta tuonne edes uimaan, niin jengi pitää tällä surffilauella. No hulluja jäti. Joo, ei. Täällä voi nähdä siis valaita huhtikuusta. Mä tiedän lähemmäs, varmaan lokakuuta. The Great Ocean Road! Vitsi! Siinä on juustotehas. Tää koko mannerta on ulottunut tuonne asti niinku siis tuhansia vuosia sitten, mutta vesi on syönyt sitä pitemmälle ja hienohan maisema täällä on. Tohon tuli eilen, kun tohon kopsahti pikkusen kengu kopsahti, niin ei tuu puskuri, se heti meni hajaan. Ja kenguruutu taas lähtee henki, mutta nääkin on näitä. Ei muuta kuin jatketaan. Täällähän on kaunista. Kelatkaa tuolla noin. Siellä on Antarktis. Nyt sit me katsottu se, että rallia, mutta kun nämä hiastelee tässä säällä. Erasmus torilla tavalta! We'll be right back.
Ei helvetti, päästiin vain 30 metrin korkeuteen jostain syystä. Mä en tiedä, onko tuossa jotain sitten säädöksiä laitettu tuohon appiin tänne alueelle, mutta ei maha mitään. Ei päästy lähempää näkemään, ihan paskaa hökkeliä anyway. Helvetin hiki, jatketaan matkaa, että saa vähän tuuletusta. Hei säkeli! Tää nyt on vaan helvetin hieno ranta taas kerran. Kylmää vettä, mutta ei paljon tunnu tämmöisessä alussa. On melkein yhtä hieno merissä kuin meillä. Nykyään ne tekee tämmöisiä vähän köyhän näköisiä noista. Tämä sitten näyttää siltä, että meillä on rahaa. Kysytte te vaan, että mikä tämä on. Tämä tässä. Tämä tässä on meikä majoitus. Aika hemmetin hyvä. Ei yhtään huono. 8 tuntia täyttä unta ja ei ole selkä kipeänä pahasti. Päivän kohokohta. Tässä on mikä päivällinen, pitää vähän ruoasta tinkiä. On pitänyt vähän ruoasta tinkiä, kun tässä tulee. No tilanne on vaan semmonen, että ruoasta on pitänyt tinkiä. Kyllä onhan se välillä hyvää paastutakin. Kello on kohta 4 maanantai aamuna ja ei ole vieläkään ei ole massia tullut tilille. Joka nyt on aivan hirveen surullinen fakta. Hetkellä pitäisi olla puolivälissä ajamassa Sydneyyn, mutta ilman rahaa ei saa bensaa ja sitten ei pääsi matkaan, mutta niin. Pakko sanoa, että mä varmaan tulisin tykkäämään tästä Melbourneista paljon enemmän mitä Sydneystä. Nyt koska mä käyn suunnittamaan kuitenkin Sydneystä jatkaa sitten Cairnsiin ja mennä katsoa sen Queenslandin, niin sen takia mä nyt menen sinne päin vähän niinku asettumaan. Joo, no eipähän siinä mennä jatka. Massin menailua. Saattaahan se olla, että ne nyt tuleekin vasta huomenna, joka nyt olisi aika paskaa, mutta niin. Asuntoauto Mersu on helvetin hyvä ollut. Kyllä tästä saa joku halvalla omaa asuntoauto itselle, että ei mitään, tulkaa ostaa pois. Mikä lähtee nyt kohta Sydneyä. 4 yötä Melbourneissa, 2 hostellissa. 2 hostellissa, 2 autossa ja nyt pitää lähteä. Meikä on edelleen helvetin tyytyväinen tästä. Katsokaa nyt tätä, kun tässä on niinku tämmönen täysin niinku näköä estetty. Viimeiset pari päivää meikä on tosiaan nukkunut autossa. Tuolla löytyy tuon nurkan takaa hostelli ja sinne meikä on aina aamulla mennyt suihkuun ja sitten niiden velaniin
datailee. Hyvä systeemi. The ultimate bridal event, the Royal Exhibition Building Castle. Tämä Sydney ja Melbournen välinen tie on aivan loistava. Paras tie tähän asti. Siis tämmöstä kaksikaisesta vähän old school tietä. 110 saa painaa, ei ole liikaa autoja. Kaikki ajaa hyvin rajoitusten mukaan. Pääsee sille, että alinopeutta ei ajata pahasti ja pääsee aina ohi. Todella loistava tie. Siis eka kertaa kun Australiassa ei ole ketuttanut ollenkaan liikenteessä, niin tää on aika positiivista tässä välissä. 600 vielä Sydneyin. Kuue aikoihin on siellä ja siellä on muutama frendi heti hostellissa mihin menee, niin ihan mukava päästä näkee niitäkin. Mulla kävi tuossa Melbourneissa ollessa semmonen mielessä, että jos tää olisi jäänyt tuonne Melbourneen sittenkin vaan duuniin. Siis se oli tosi meikän näköinen kaupunki. Aivan niinku Helsingin kalliota koko paskan. Niinku ihan mihin vaan kävelee. No, tosi urbaania meininkiä. Ihmiset pukeutuu urbaanisti haalareita ja kaiken näköisiä ihme jätesäkkejä päällä. Ja tosi mielenkiintoinen paikka oli. Ei ollut ehkä elämän mitkään kaikista hehkeimmät hetket siellä, koska oli niin rahattomana, että piti vähän käydä kummimassa kaiken näköistä ja elää vähän rottana. Anyway, sitten meikä sai parkkisakoon $95. Sen takia meikä lähti sieltä katsoa Sydneyn. Täällähän Aussessa niin kaikki sakot niin menee osavaltioittain, että osavaltiot eivät luovuta toisilleen tietoja ja ei peri toisiltaan, joten esimerkiksi jos saat sakoa Western Australiassa ja menet toiseen osavaltioon, niin ei sulla siitä tule mitään sitten sen jälkeen. Sitten jos menet sinne takaisin, niin sitten saattaa joku muistuttaa joskus. Nää on näitä. Mä nyt vittu mitä parkkisakkoa tuun maksamaan, joka ei oma vielä oli niin törkeästi tuli sakotettu, että ihan hyvin oli tilaa siinä. Ja ai että meikä on niin onnellisen tyytyväinen tähän autoon, siis huheija. Tähän on aivan luotto oli koko ajan, että tää vie meikä Sydneyyn asti ja niinhän se vei. Ei kertaakaan ollut ajatustakaan, että tää voisi jättää tien päälle. Mä oon tää sen tää Mersu. Homman nimihan on seuraava, että meikä pitää nyt etsiä täältä vähän taajamasta. Sydneyssä taajamana tarkoitetaan niinku 40 kilometriä keskustasta autoparkkia, johon ditsotat tää meikä auto. Pitää ottaa kaikki tarpeelliset kamat messiin ja
junalla vetää sitten hostellille. Pakko sanoa, että ikävä tulee autoa. Kyllähän tämä meikä rakas on tässä ollut. Niin. Ei mua siis silleen haittaa, mutta... No niin, terve taas. Pakkaan 2 reppua täyteen, kaikki tarvittavat kamat, työvaatteet, turvakengät, kaikkea tämmösiä ja taas skeitin messiin ja enköhän mä niillä pärjää. Pakkohan niillä on pärjät. Se hieno auto. No niin, siinä nyt sitten olisi. Täällä kivasti alkoi sitä vettä, mutta eikä siinä. 100 on tilillä, 3 päivää saa sillä aikaa tuohon hostelliin ja siinä ei sä pitäis sitten tuota jostakin rahaa keksiä myös. Eiköhän tässä töitä poika äkkiä saa. Joo. Saa nimenomaan. Joo. Kiitos kun seurasit tänne asti. Mä käyn roadrippiä, jos seurasit tää ihan samaa, vaikka katsoit tämän videon vaan. Mutta tää oli tosi hauska ja aivan ainutlaatuinen kokemus kaikin puolin. Niin suosittelen kyllä jokaiselle roadrippailua ja sen sellaista, niin eikä siinä muuta kuin ritarin kuittaa ja palaa tähän astialle. Vai saatana kun vettä sitä. No niin, moi. Kyllä on muuten hyvä fiilis, semmonen matkamiesfiilis taas kerran. Ihan täys matkaukko. Ei oo puhtaita vaatteita eikä mitään, muutenkin ihan paskana ja kaikkea. Kyllä tää on sitä elämää. We needed to buy tickets there, but it looks really good. Yeah, it's really expensive, isn't it?